tänään pelataan vähän Brawl Starsia taas ja nyt avataan Star Droppi, 920 krediittiä ja legendaarinen Star Droppi. Ja ensimmäiseksi me avataan Star Droppi tuolta ylhäältä, niin kuin näette 10 000 tullut täyteen boksuja. Tuosta aloitetaan. Sieltä tulee varmaan harvinainen, okei. Sitten vähän krediittejä. Byron lähestyy, hyvä. Sitten se paras hetki. Sitä ennen me mennään yhteen matsiin. Ja mulla on täällä säästössä vähän näitä Star Droppeja ja mä teen niistäkin sitten video teille. Mutta nyt mennään siihen rähinäpallomatsiin. Joo. Rähinäpallo on nyt otteluna ja niin. Siellä on Griffiä ja Jeantä omassa tiimissä. No niin, Griff ottaa pallon. No mitä hän tekee? Minä otan sen pallon. Ei minä saanut sitä. No Jean, vedät sen. Ei enää osaa vetää maalia. Ei maali voi olla niin vaikea tehdä. Ja mitäköhän meikä saa siitä legendaarisesta muuten? Kertokaa kommentteissa mitä veikkaat, mitä saana. Älkää klatko videoa, olkaa rehellisiä. Vai mitä? Ja sieltä tulee meidän ensimmäinen maali. Kuchurov, kiinalainen nimi varmaan vai mikä nyt onkaan. Niin tekin pisteen meille. Sitten Gas ottaa pallon eikä saa maalia. Mutta me johdetaan edelleen 1-0. Mikä on nyt se pääasia kuitenkin tässä. Ja sieltä tekee toi meidän tiimikaveri toisen pisteen meille. Siitä 6. Nappaa pokaalit talteen. Ja 13 boksuahan niitä tulee. 10 XP:tä. Sitten legendaarisen pariin. Te saatte katsoa ensin. Mä pidän täällä silmiäkin, vaikka ette siellä näekään. Minä katson silmiin ja kertokaa sitten mitä siellä on. Onko siellä skiniä vai krediittejä vai onko rämäpäitä kenties vai mitä? Kertokaa nyt. Onkohan sinne tullut joku skini tai jotain? Minä katson 3, 2, 1. Oi, Bow tulee sieltä, okei. Uusi rämäpää. Ja sitten se on täällä jossain. Tässä se on tämmönen Bow. Mun uusin rämäpää tällä hetkellä on toi Bow, mut sitä ennen mä sain tän Ashin. Ja sitä ennen mä sain ton Gasin ja sitten mä sain Griffin. Joo. Rämäpäitä ilmestyy vain joka puolelta. Ja siellä voidaan ottaa vielä yksi matsi ennen kuin tämä video loppuu. Ja millä rämäpäällä otettaisiin? Joo, Ashia mä en halua käyttää, mä en osaa pelaa sillä. Otetaanko kenties Bowlla, kun just äsken saatiin, se ei ehkä. Otetaanko vaikka mikä olisi nyt hyvä? Kertokaa. Otetaan tää mikä me just saatiin, vaikka rähinäpalloon. Tää pitäisi olla nopeasti ohi. Mutta katsotaan. Pistä tykkäystä tälle videolle, jos et ole sillä vielä tehnyt.
niin annat minulle lisät chanssiä voittoon tästä matsista. Ja tilaa ihmeessä se kanavakin, jos et ole sitäkään vielä tehnyt. On täysin ilmasta eikä maksa sulle mitään. En tee ihmeessä. Sitten pysyt mun matkassa mukana. Mitä seuraavaksi tehtäisiin? Voidaan tehdä vähän eri videoitakin, jossain kohtaa ei pelkkää Brawl Starsia, mutta tää on nyt mun lempparipeli tällä hetkellä, mutta voidaan pelaa vaikka matopeliä tai jotain semmoista. Mitä te nyt haluattekaan? Tosta. Ai. Sami Naglox sai pisteen meille. Hyvä juttu, hyvä juttu. Sitten vähän tyrmätään noi kaikki tosta. Siitä pistetään tonne noin ja sitten Samilla Lux sai pisteen. Ottelu päättyi. Ja siinä se sitten oli. +8. Ja sieltä vie +5 päälle. Pokaaleja tänne. Ja nyt siis mä säästän näitä Star Droppeja teitä varten, että saatte nähdä mitä minä saan niistä, mutta mä ainakin yritän johonkin 20 päästä. Niin saatte nähdä sen Star Droppin avausvideon, joten se olisi